Morjesta vielä kerran kaikille näistä Cinemadrome-hommista. Eli määhän on tässä nyt puhunut jokusen videon edestä jo niin kuin noista Cinemadrome 19 ohjelmistosta, ja se on hyvä veruke tehdä tänne kanavalle vähän tämmöisiä elokuvateatteri-aiheisia arvosteluja. Mun on mielenkiintoista katsoa, että miten te reagoitte, te katsojat, näihin filmeihin. Tuleeko näille katsojia ja niin kuin, tuleeko näille kommentteja, onko tää semmonen hauska ohjelmisto, mitä te haluatte nähdä, niin kuin pistäkää mulle kommenttia, koska minua kiinnostaa kaikki, mitä siellä kuvaruudun siellä puolella tapahtuu, kyllä. Mutta vielä yksi leffa oli tässä Cinemadrome sikermässä, ja se oli australian leffa Buddy Melt vuodelta 90 kai, kyllä. Mutta täytyy kyllä sanoa, niin kuin mä joskus yhdessä jaksossa sanoinkin, että Cinemadropehan on myös tämmöinen yhteisöllinen tapahtuma, että sinne mennään morjesteleen kavereita, ehkä siellä baarin puolella ottamaan, ehkä muutamia oluita sitten, niin täytyy sanoa, että Cobra ja Bloppi olivat tehneet jo tehtävänsä, että tässä vaiheessa Vilhopojan, minun siis, niin keskittymiskyky alkoi jo vähän herpaantua siihen tahtiin, että mä suorilta jätin kyllä tämän Buddy Meltin väliin. Se on sikäli harmi, koska mä tykkään kuitenkin katsella näitä otsploitaatioleffoja, kyllä. Mutta onneksi paikalla oli tietysti otsploitaatioasiantuntija Mats Helke aka Matt Mats, joka katsoi nämä kaikki lauantain filmit kyllä intohimoisesti läpi, ja Mad Matsiltähän kuultiin kyllä tämä Gore Gore Girls-arvostelu, eikö Wizard of Gore-arvostelu. Ja nyt me tullaan kuulemaan sitten, mitä hän mieltä Mad Mats oli elokuvasta Buddy Melt. Jep, kiitoksia Ville. Siis Buddy Melt oli tämän kertaisen niin kuin Cinemadromen viimeinen elokuva. Ja kuten Ville taisi tuossa jo mainita, niin turnauskestävyys ei ihan kaikilla riittänyt sinne teatteriin asti enää tässä vaiheessa. Tämä alkoi 22.30 lauantai-iltana. Mutta meikäläinen niin kuin, reippaana ja hyväkuntoisena nuorena miehenä selvisin kyllä elokuviin asti ja pysyin siellä loppuun asti. Ja nyt minä kerron sitten tästä kokemuksesta teille. Ville näin pyysi. Buddy Melt kertoo siis pienestä tämmöisestä jostain australialaisesta kylästä, joka joutuu tämmöisen ison lääketehtaan niin kuin koekaniiniksi, ja ne on kauppaamassa näille asukkaille jotain pilleriä, mikä pitäisi parantaa niin kuin hyvinvointia tai jotain suorituskykyä, jotain tämmöistä. Ja tietysti tämä pilleri sitten tekee kuitenkin niin kuin ihan päinvastaisesti, eli se rupeaa aiheuttamaan näissä niin kuin kuolemanvakavia oireita, ja kunnes niin kuin pikkuhiljaa näiden kehot rupeaa niin kuin ihan hajoamaan. Ja tämä leffan premissi ei ole ehkä niin kuin kaikkein omaperäisin, mitä on ikinä kuultu. Mutta se, mikä tekee tästä jonkun verran omaperäistä, on se just, että tämä on Australiassa tehty, tämä edustaa niin sanottua otsploitaatiota, ja tätä on pidetty ehkä otsploitaation yhtenä niin kuin tämmöistä kirkkaimmista niin kuin, tai ehkä räikeimmistä niin kuin edustajista. Käytännössä tämä tämmöinen maantieteellinen ulottuvuus näkyy tässä leffassa sellaisena niin kuin tietoisena niin kuin takapajuisena niin kuin mentaliteettinä. Ja ainakin mun mielestä useinkin australialaiset ja uusseelantilaiset elokuvat, niin niissä on aina aistittavissa semmoinen niin kuin tietynlainen niin kuin oman kulttuurin joidenkin osien korostaminen. Ja se ei ehkä aukea aina niin kuin ulkopuolisille, ihan niin kuin vaikka joku Kummelin Mattina se vitsi, se aukeaa tamperelaisille varmaan aika hyvin, mutta niin kuin ei välttämättä kaikille muille. Ja mä luulen, että näissä on aina välillä vähän kyse myös siitä, että itse en vaan ymmärrä. Mutta varmaan se niin kuin on omia tuomaan niin kuin paikallisyleisöä sitten kuitenkin tähän niin kuin katsojakuntaan enemmän. Mikä siinä
varmaan ihan hyvä veto. Mutta tota, niin kuin mä sanoin, niin tämä leffa keskittyy tämän kaupungin asukkaisiin, sitten tämän lääkefirman työntekijöihin, plus sitten tämmöisiin niin kuin, yksittäisten sisäsiittoisten koheleiden niin kuin, kaikennäköisiin sekoiluihin. Eli tässä leffassa on siis niin kuin, ihan tietoisestikin lisätty tämmöistä huumorielementtiä. Mutta tota, täytyy sanoa, että ehkä Rome-yleisöstä hauskimmat reaktiot sai niin kuin, tässä leffassa nähtävät tämmöiset niin kuin tietokonegrafiikat, mitkä on aivan upeita, just semmoista niin kuin 93 vuoden niin kuin Amiga 500 tietokoneella tehtyjä hauskoja pikkuanimaatioita, joissa kamera liikkuu niin kuin asuintalojen keskellä. Ja se on niin kuin täysin käsittämätöntä, että tämmöisiä on päästetty niin kuin ihan tuotantovaiheessa niin kuin läpi ihan niin kuin lopullisiin elokuviin. No, mutta se ehkä se oli sitä aikaa. Ei meidänkin leffoissa niin tosi upeita animaatioita 90-luvulla. Mutta niin, sillain niin kuin sisällöltään tämä elokuva oli vähän niin kuin yhdistelmää jotain Texas Chainsaw Massacre ja Street Trashia, ja oli siellä varmaan niin kuin sinne hitunen bad tasteä myös. Mutta siis ikävä kyllä mun mielestä tämä elokuva jäi niin kuin näistä esikuvistaan niin kuin niin fiilikseltään tosi kauas. Että siis muutamia ihan hienoja efektejä kyllä, ei siinä mitään. Paljon gorea ja visvaa niin kuin tämän genren elokuvissa pitää olla. Ja ne oli ihan onnistunutta, mutta jotenkin se semmoinen niin kuin fiilis oli kuitenkin, ehkä se oli niin kuin, ehkä se menee vähän liian semmoisen paikalliseen niin kuin pienen piirin niin kuin huumoriin. En tiedä, onko mä liian niin kuin tämmöinen eurooppalainen. Tämä Philip Brody oli tämän elokuvan ohjaaja, ja Buddy Melt jäi sen ainoaksi pitkäksi ohjaukseksi. Muuten se on tehnyt jonkun verran elokuvan musiikkeja. Tämä nyt ei jäänyt mua sinänsä haittaan, että mun mielestä tämän elokuvan ohjaajalla nyt ei välttämättä... Ei mulla ole tarvetta ainakaan nähdä muita sen elokuvia, sanotaan näin. Mä annoin tälle leffalle nyt 1 tähden, mutta myönnettäköön, että jos mulla olisi ollut se kaveri siinä vieressä, jonka kanssa voisi naureskella tätä leffaa nautiskella muuten fiiliksestä, ja ehkä jos ei tää olisi alkanut niin kuin just silloin 12:30 illalla, niin mä olisin itsekin jaksanut ehkä keskittyä enemmän. Ja täytyy sanoa, että niin kuin tämänkertainen kokemus, kun leffa loppui, lopputekstit alkoi, niin mua ei harmittanut, että nyt loppui taas leffat. Että nyt joutuu lähteä tuosta niin katsomaan, missä ne kaverit on. Mutta tää oli tämmönen Rome, niin kuin huippua menoa. Ja täytyy munkin vielä sanoa, että niinku Bloppi ja Cobra, niin aivan mieletöntä tykitystä niinku Kankaalta. Kyllä oli hieno lauantai-päivä, vaikka nämä kaksi leffaa, mitä Ville nyt pyysi mua kertoille, niin ne ei välttämättä ihan napakymppejä ollut omalta kohdalta. Mutta katsotaan, mitä ensi kerralla tulee sitten taas eteen. Mennään niille. Kiitoksia paljon Mad Matsille ja kiitoksia paljon teille katsojille, että olette jaksaneet katsoa nämä Cinemadrome-arvostelut. Jos te ette huomannut, niin tässä on tämän videon yhteydessä on semmoinen playlisti, mä vaikka pistän linkin. Jos sitä linkkiä ei näy, niin se on siellä kuvaustekstissä tänne playlistiin. Eli siellä playlistilla on paljon vuosien varrelta näitä vastaavia Cinemadrome-videoita. Ei ehkä näin yksityiskohtaisia arvosteluja, mitä mä tänä vuonna teen. Mutta siellä on niinku esimerkiksi Karon noita Cinemadrome-reissuja, kun se oli tehnyt. Eli paljon ennen kuin mun kanavaa ja se oli olemassa. Että siellä kannattaa katsoa se playlisti myös läpi, että niinku, mitähän kaikkia siellä on aikaisempina vuosina ollut sitten, että niin kun siellä on paljon hyviä muistoja. Itse asiassa kun mä tein sitä playlistiä, niin tuli semmoinen niin kun, a trip down the memory lane, tuli semmoinen fiilis, että niin kun, vähän nostalgia on. Ja onhan nyt siis Cinemadrome on nytten kohta, siis ensi vuonna on 10 vuotta tullut Cinemadromea täyteen, että onhan tässä pitkä taival kuljettu. Ja siis alun perin
alkupäässä ei ollut edes niin kauheasti katsojia siellä, että niin kuin se oli sitä vaaran vuosia, että jaksaako näitä, että esimerkiksi jotain Lucio Fulseissa niin kuin saattoi olla 30-40 katsojaa vaan niin kuin, tai jotain semmoista esimerkkinä. Mutta niin kuin, siis tosiaan muistakaa se, että ensi vuonna tulee juhlavuosi täyteen ja silloin on luvassa erittäin kovaa, todella hienoa matskua, että siellähän nähdään sitten. Ja muistakaa tosiaan tykätä satana tästä kanavasta ja pistää sitä tykkään nappia sitä ja seurakea. Painakaa sitä myös sitä hälytyskelloa, että saatte ilmoitukset. Mä en suotta näitä puhu, koska nämä on aina tärkeitä hommia siinä mielessä, että niin kuin YouTuben algoritmiikka, se seuraa nimenomaan näitä asioita. Eli niin kuin siis, jos haluaa tehdä sisältöä YouTubeen ja näitä ei, näin, ihmiset ei tee näitä, niin, niin siinä tulee semmoinen homma, että ne videot ei näy kellekään ja niitä ei sitten ei katsella. Ja sitten tulee jossain vaiheessa semmoinen olo, että ei näitä kukaan näe eikä sitten enää tehdä sitä. No, tämä ei ole mikään uhkavaatimus, mutta niin kuin, halusin vaan avata tätä, että jos mä aina jankutan tätä, että tykäkää. Koska siis mä en todellakaan tykkää niin kuin, tämmöisestä niin kuin jankuttamisesta ja anelemisesta, että se on vähän, se ei ole ominaista meikäläisen luonteeseen. Joten musta tuntuu itseltä vähän semmoinen, vähän hävettää aina näitä muistutella, mutta niin kuin, nytpä te tiedätte, miksi näin tehdään. Mutta joo, tulipas siinä Jonnin joutavaa lässytystä. Siinä oli Cinemadrome katsaus. Kiitoksia teille katsojat ja pistäkää mulle kommentti, että mikä oli paras teidän mielestä ja mikä oli paras video ja näin poispäin. Niin näillä me päästään hienoon jatkoon sitten. Ja tosiaan, no ensi lauantaina taas sitten tai keskiviikkona taas sitten peruskasettiohjelmistoa sitten, että pysykäähän kanavalla. Se on hienoa. Yeah!